todo dentro de la gala costa. Onko täällä, näettekö tää jotakin? Kontakti vihollispartion kanssa, jatkakaa vahtia täällä. Joo, tuossa vieressä. Okei, jatketaan vahtia. Jatka vaan vartioon. Pidetään vahtia yllä. Pidetään talik vahtia yllä. Yksittäinen laukaus. Meihin kohdistuva. Saattaa olla... Toivottavasti ei ole omia. Mistä tulee? Northeast, eli koillisesta. Kuitti Northeast. Sain yhden. Kuitti. Tulee vielä lisää. Näkyy. Etenee Northeasti tiellä. Yksi pois. Okei. Vielä tulee luotia. Helvetti soikoo. Punainen eteenpäin. Punainen eteenpäin. Mulla on sit ihan nollasta. Näkyy. Hyvin pudotettu. Lisää Northeast. Tulee vasemmalta kaksi. Punainen on eteenpäin jo. Nyppis pohjoisessa. Yksi tyyppi pohjoisessa. Punainen pohjoisesta myös, pohjoisesta. Sain sen pohjoisesta pois. Hitto. Nyppis, heitän granaatin sinne. Siellä juos yksi. Ei, älä heitä, älä heitä. No meni jo. Vittu, perse. Yksi venäläinen on tuolla. Joo, en missään hei. Nimessä. Hei, omia. Vihollinen. Hei. Kaksi. Lipas, jumalauta. Siellä on ryhmä, siellä on ryhmä. Ei oo kauaa. Siihen pienille taimille ammu. Just sinne. Okei, punainen irti. Ai. Haavoitui. Sama homma. Vittu sai. Ne jotka ei haavoit... Ja paikatkaa sitten. Tuu. Peres, ei pysty ne juokse. Pitää painaa. Valkaliike, jos ei ollu jo. Täällä ollaan jo. Mulla ei oo yhtään staminaa. Tää kävelee tää mun hahmoni. Kävele vaan irtipäin sitten koko ajan. Okei. Okay. Pääskö siltä kaikki irti? Joo, pääs. Yes. Pari haavoittaa. Nyt ois hyvä suoja tässä, kun päästäis ennen kenen pääsee taas kintereille. Nopea vaan. Mä haavoitun kanssa.
Vihollista ihan... Vihollista toisella puolella. Granaattia, heittäkää granaattia. Granaattia alamäkeen. Ok, oi. Sitten ei jäädä makoilemaan, siitä tulee päälle. Nyt sinne kukkulaan 131. No niin, irti sieltä kiveltä. Teme, teme elä jää. No ei jää, mutta ammun tarjoa. Kordomaassa. Kuka nostaa Gordoni? Se on hengissä häällä. Liikkuu, liikkuu. Korron ylhäällä. Mene. Se on ylhäällä. Korron ylhäällä. Irti, irti. Ihan vittu nopea sinne Southwestiin. Kaikki. Meillä on kävelytahti maisterilla just stamina. Me ei oo yhtään stamina. No ei meillä kelle oo stamina. Se on voi voi. No tää on nopeimmin, mihin kykenen. Tuo on nopein. Joo. Hei, pysähdy, pysähdy. Pystytkö sä kantaa? Take prisoner. Aa, kato. Escort prisoner. Next level. Noni. Mitä helvettiä? Toihan oli välkky. Yhtäkkiä tuli voimaa helvetissä. Voima, joo. Ja tää ei vie multa yhtään lisää staminaa. Okei, okay, suunnitelma lykäisyydessään. Kokoontukaa tänne kuuntelemaan, niin kuulette kaikki. Eli tosiaan niin kuin tiedätte, niin tosta lähti Hinkkismeisteri ja Nyyppis lähti lännen kautta vankia viemään tonne pois täältä alueelta. Ja mun jengi lähtee nyt tekee vielä tämmösen viimeisen tuhotyön viholliselle. Lähdetään täältä 3-1, että saadaan vene. Ja sit veneellä mennään tosta Jouhtjärven yli. Kun näin. Ja sit me päästäs tuolta etelän kautta menemään kohti omia linjoja. Mennään siltatyömaa hoitaa ensin, katsotaan sitten miltä tilanne siinä näyttää. Paljon kelloa ja niin päin pois. Ja sitten mahdollisesti toinen näistä partioista sitten käy ton kenttävartio hoitamassa ja toinen hoitaa ton vankipartio. Joku liikkeelle vaan sitten. Sinne perässä. Sinne perässä. Onko sulla korppari stamina loppu? Säästän, ei oo vielä. Sit kun sitä tarvii. Toinen combat base päälle. Yks mies maassa, six maassa. Ei ku kuka tuo? Teme. Teme maassa. Suojatkaa, suojatkaa, suojatkaa. Suoja, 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 melkein valmis. No, mitä hittoa? Aha, se menee heräs. No niin. Oliko se? No, korppari. Haavoitun torsoon pahasti. Jää vaikka ton vaan, että loistiin. Ripas. Paikkaan. Torpparilla on paha haava. Onko sidottu korppari haava? Sidon juuri. Sitomas. Yes, tervetuloa takaisin. Yes, voidaanko lähteä liikkeelle? Valmis. Okei, sitten vaan. Siinähän oli hetken aikaa jännää. No. Sieltä tuli venäläinen hakemaan meitä. Joo. No meidän hyvä puoli tässä on se, että me vedetään vihollista puolemme, niin toi kolmen miehen vankipartio pääsee karkuun. Niin kuin niillä oli lentokone kimpussa. Ehkä ne ampui sen lentokoneen alas. Meinasin päästä nukkumaan.
Ei haittaa. Siis saisit voinut mennä kyllä sen länseen menevän partion. Kyllä, kyllä. Ei, kyllä täällä ollaan niin pitkään kuin henki pihis. Ja haavat aukessa. Sininen, ottakaa suojaus siihen. Ota taas mun haava. Onko sulla verta yhtä? Juu, mä autos aikana sit on. Pistää veret tuossa mäen takana. Ajoneuvo ääntä jossakin. Ajoneuvo ääntä jossain. Joo, pohjoisessa. No, okei, liike jatkuu. Liike jatkuu. Klempit, onko sulla yhtään enää Emma noita näitä tippoja? On. On vaan niinkun kaukopartion meininkiä parhaimmillaan tää, että juostaa vihollisen jahtipartiota karku. Joo. Menoa ja meininkiä. Jos nähdään, yrittäisikö ne motittaa meitä. Me nähdään kohta. Mulla on muuten ajoneuvo tuolla meidän takaoikealla. Takaoikealla. Aseistamaton jeppi. Okei. Okay. Antaa sen mennä. Tää vaan. Äkkiä alta pois. Hän sit taitelee sen jahtipartio taas ampuu merkkilaukauksia meidän takana. Se jeppi taitaa tulla ylite. Ei, sieltä se jeppi tulleekin. Ammutanko? Pistetään paskaksi jeppi, jos se tänne nyt sieltä tulee. Ku viimeinen yli. Oliko se siinä? Se oli siinä. Täydellistä. Jatketaan matka. Liike ja. Southwestiin tässä. Southwest. Southwest. Metsälampi. Southwestissä lammen toisella puolella on vihuja. Niinpä onkin. Niinpä muuten menee. Tuo tietä pitkin. Juokse! Mihin päin ne menee? Vasempaa vai oikealle? Vasemmalle. Ne menee Southiin päin, eli vasempaa. Ne ilmeisesti yrittää päästä meidän edelle sieltä. Otetaan tässä Southeastiin uudestaan tuonne kukkuloille. Jatketaan matkaa. Tuossa itse asiassa menee ilmeisesti toi puhelintapsilinja tuossa Southeastissa, mitä osoitin. Mennään sitä pitkin ja jatketaan matkaa tuonne itään. Koitetaan päästä tuonne Kurikkalammen. Siellä on vihollista just siellä. Ai sielläkin on vihollista. No niin, eli ne on päässeet nyt sitten vähän niin kuin motittamaan meitä. Kolme. Perkele, me mennään välistä. Rannikkoa pitkin suuntaan. Etelä. Mars. Etelä, mars. Rantaa myötä. Me ootaan jäädä muuten mottiin, joten meidän täytyy painaa etelään nyt. Joo, se oli ryhmä ja se paino itään. Toivottavasti päästään livahtamaan, niin kuin joo. Oli puhet. Kyllä. Ja nyt se on hiljaa sieltä. Nehän ei näe tästä järjestä. Ei tietenkään. Tämä on vähän paska paikka muutenkin kyllä. Joka puolella vihollista. Vain sukelluslaseilla näkee järveli. Vai partiot ilmoittelee sijainnista. Tuolleen kun ne oikeastikin toimii. Joo, ilmoittaa sijainnistaan ampumalla kiväärillä ilmo. Southwestissä näkyy metsässä joku leiri. Southwestissä näkyy. Rekka. Joo, Southwestissä näkyy tuolla kannan takana. Ja missä se rekka? Pohjoisesta kuuluu. Apua kuuluu joo, no siinä on kaapeli. Siitä lähtee ritari poikkasen. Hyvä. Pininen partio, Southeastiin. Nyt me päästään ehkä hyvällä kyllä livahtaa sen ohi menneen mottipartion ohi. Ja vielä sen partio oikein lähestyy Southwestista. Mene. Katsotaan huomaako noin meitä, ne on ihan meidän vieressä. Okei, ne huomas meidät. Lännessä vihollista. Lännessä vihollista. Liikkuu. Kohti Southeastia vaan. Antaa palaa.
pitää myöhemmin merkata toi leiripaikka, mikä nähtiin. Joo, katsotaan se myöhemmin sitten. Nyt vaan päästä motista pois. Jep. Okei, tuolla idässä on vartio ilmeisesti myös. Tää laukauksesta päätellen. Hyvin jaksaa. Pervitiiniä naamaa vaan. Meillä onkin aika... Meillä on täys työpäivä jo takana, Paavi. Ylityökorvaukset hyvin nostetaan. Joo, 8 tuntia. Huhhuh. Hämäisköhän se vihollista, että me ylitettäisiin saman tien se puro kautta joki sinne idän puolelle. Voisi toimia, ettei mennäkään siltatyömaan tälle puolelle, vaan mennään tuosta Kurikkalamme läpi, jos mahdollista. Joo, siellä Kurikkalamme just siinä niin kuin kapeassa kohdassa voisi päästä hyvin yli. Toi C5 voisi toimia. Katsotaan, mihin me päästään tälleen South Eastiin, kun mennään. Se taisi olla se meidän mottipartio, kun me äsken ohitettiin. Meni ihan oikeesti sentin päästä niistä melkein. Kasetti. Tässä on ura. Olisiko tää peräti toi Kurikkalammen ura? Katsotaan. Ha, mikäs tyyppi tässä? Auksilar. Vilahti. En nähnyt mitään. Ei silta työmaa vasemmin. Alkaa jo. Tää vuorokausien valvominen. Tuntuu. Sininen partio seis. Sininen tei. Henkka. Joo. Mä alunperin suunnittelin, että jos me oltais päästy tuolta pohjoisesta menee yli. Me joudutaan tekemään varmaan silleen, että mennään tästä, otetaan kosketus siltatyömaan kanssa, tuhotaan vihollinen, koukataan täältä pohjoisesta ja mennään yli. Niin silloin me ei tarvi uida välttämättä tätä välimatkaa, vaan päästään täältä North-Eastistä menee yli. Okay. Eli me ollaan nyt jossain täällä suunnilleen. Tai täällä oikeastaan. Niin mennään tästä North-Eastiin silleen, että nähdään siltatyömaalle. Katsotaan paljon siellä on jengiä ja tapetaan ne. Menoks vaan? Yes. Minne puuttuna hävin? Kukaan tästä kestäis uida yli. Yksi liikkuva partiomies tulee sillalle. Olis harvillista, jos tuolle sillalle tapahtuisi jotain. Mistä silleen, että kivärimiehet tarkkailee täältä sitä vartiomiestä. Jos se huomaa jotain, se tapetaan saman tien, jos se nostaa aseensa. Ja puolet jengistä uimaa yli. Joo. Pystyt sä itseasiassa, Korppari, sen verran auttamaan johtamisessa, että kun sä huomaat, että me päästään tästä yli, niin komennat seuraava koko lopun jengi uimaan yli. Kuitte, tehdään näin. Mä lähden kanssa. Se taas ylittää. Joo, ylitetty sitten vaan loput uimaan. Laita ketjussa viestiä, Paavi. Yes. Ei muuta kuin uima. Sain enemmän staminaa tuossa uudessa. No joo, ei kulunut kyllä yhtään. Noniin, pääsitte yli, hyvä. Hyvä. Tää alkaa olekin ihan kunnon sissimeininkiä nyt, kun täällä ylitetään jo niinku vesistöyrityksiäkin tehdä. Panokset varmaan sillalle. Joo, panokset sillalle. Onko väliä mihin kohtaan laita? Ei haittaa. Silleen, että saadaan jotain tuhoa ainakin aikaiseksi siihen, vaikka tänne maan puolelle ja laita 15 minuuttia sytyttimme. Yes. Artist puoli vappa. Selvä. Vaan tuossa menee ääni. Joo, se jonnekin tuonne etelään painu. Joo, tonne. Jos mennään lähemmäs sitä kohdetta ja katsotaan, miltä se näyttää toi komissaarin talo, että onko ne vartiomiehet vielä paikalla siellä. Jos meidät huomataan, niin tuli vapaa totta kai saman tien sitten ja rynnäköllä sisään, mutta välttäkää käsikranaattien käyttöä. Me ei haluta tappaa sitä komissaaria kuitenkaan. No niin, siellä on taistelu alkanut. Sinne vaan. Henkka puhistaa tuossa bunkkeri. Niinpä se onkin, hyvä. Mut se oma paino tonne South-Eastiin. Juhu yli kaakko. Joo, mennään kaakosta sisään. Oma menee talolle. Niinpäs meneekin, oma talolle. Meidän ulkopuolelle meni sinne.
Siinä oli tuota punaisen talon ovella joku. Näytti joo, siinä on kaksi. Eli se on siksi ja teemme varma. No on päässyt tän. Teemme ja siksi, välttäkää käkriä käyttö. Paikkaan itsen. Puit. Paikat. Valmis. Tässä on joku. Vanki sisällä täällä. Vanki sisällä. Okei, mä oon meen KPL kärke. Jes. Mä oon oikealle. En vasempaa. Avaan oven. Vanki. Mikäs mies tää on? Mä tuun sua korrautonasti vastaan. Joku vitun ali, tää on joku aliupseeri, saatana. Aukasin oven. Valkoinen talo on vapaa, omi. Tääkin vapaa. Valkoinen talo on vapaa. Tää on miehistö, ei tuu. Miehistö. Tää on vapaa. No, ei oo upseeri tää. Tää kurkkaa ton ranta saa. Tää on, siellä on siksi kai. Kai sä oot täällä huusissa piilossa. Joo. Täällä on veden näköjään. Ei ollu huusissa skania, eikä ollu skraania, eikä mitään. Ai tuolla on joku leiri. Niin se on se kenttävartija. Ei saatu... Mikä? Hei venestä... Ei nyt saatu komissaaria, mut meillä on aliupseri tässä. Vene lähestyy lännestä. Aha, vene lähestyy. Pysykää matalan. Ottakaa suojaa. Hitto, kun siinä on kilpi. Toi on paha juttu. Jos se saisi sellanen ohi, niin me voidaan ampua sitä takaa. 2-3-5 alla. Oppos. Mitä niin? Se oli nopea ja hyvä tulos. Ei jumala. Okei, mä tarviin yhden venemiehen. Kivi. Parppari, lähetkö venemieheksi? Voin olla. Ja hyppää tohon veneeseen ja kuskiksi laitetaan sinne vankin mukaan ja sitten tota siksi pikakiväärin kanssa suojaamaan tota toista vastarantaa. Selvä. Kuvitti tämän. Tai no ei tota vanki tarvitse. Teme, mene tota tonne siksin kaveriksi. Hei, venäläiset uivia! Ah, siellä ui joku. No, pahti valmis. Ei muuta kuin... Jees, mä hyppään kyllä. Kaikki. Veneeseen nouse. Mahtuuks ne enemmänkin muuten? Onks se kaksi miestä? Mahtuu enemmän. Vaan siellä yksi mahtuu vielä, eli teme vielä kyytiin ja okei, te menette vastarannalle suojaamaan. Lähden. Joo, mä tuon takaisin sitten. Tuon takaisin. Oho, nyt tulee sieltä justiin. Ottakaa, ei ilman lupaa ulos. Ja ulos. Ulos. Meillä on Emma pikakiväärikorppari tuolla. Me yritetään pitää sut tällä puolella suojassa. Kuitti. Sulle tulee yksi haavoittunut, joka on menettänyt tajuntansa, ja sitten Klantti, joka huolehtii siitä nyt. Jes, jes. Mä koitko nähdä, missä ne omat jätkät on? Mä en näe niitä enää. No, sieltä kuuluu. No, no lähe. Eikä ulos ennen kuin annan luvan. Ja ulos. Ulos. Vene. Joo, okei. Okay. Sinä ja Heikka vene. Yes. Ja ulos. Yes. Ulos. Vihaasi. Nyt sitten siihenkin hyppäät vastaan. Yes.
Ammu, ammu. Ammu, ammu. Hei tai... Ois tullu hienoa matskua. Ja ulos. Ja ulos. Noniin, sitten mennään. Oho, täällä on kaatu mun kylpykin. Otetaan luffe kantoon ja lähdetään menee. Paavi on vahin. Tehdään tänne. Oot paavi kautta. Paavi on selos. Olen hengissä. Noniin, laita irti, otta Paavi toi vanki mukaan. Joo. Lähetään menettää, saatana. Mä vaan huomasin vaan, kun veri vaan lensi, tota nyt se kaveri sätkähti sille. Ja sit se kuoli. No niin, sininen partti, otetaan tästä suunta etelä. Suunta etelä. Ei kun liikkuu.